Tervetuloa kuuntelemaan Turvaa ja yhteyttä podcastia. Tämä podcast on sinulle, joka kohtaat traumataustaisia tai muuten haastavasti käyttäytyviä lapsia tai nuoria, tai joka haluat ennaltaehkäistä traumoja omassa kasvatuksessasi. Podcastin tarjoaa Viadia ry:n lapsidiakonia-työ ja Traumasta luottamukseen -hanke. Minun nimeni on Elina Rautio. Nyt on käsillä aivan ensimmäinen Turvaa ja yhteyttä podcastin jakso. Tässä jaksossa aion kertoa, että mistä tässä podcastissa ja ylipäätään traumatietoisessa kasvatuksessa on kyse. Tämä Turvaa ja yhteyttä slogan on saanut alkunsa Viadia ry:n Traumasta luottamukseen -hankkeen asiantuntijatiimin kanssa, kun ollaan mietitty, että mitkä 2 sanaa voisi kuvata traumatietoista kasvatusta. Tämähän on tämmöinen oikeastaan Suomessa aika uusi käsite. Jo pidemmän aikaa on puhuttu traumainformoidusta työotteista, mutta oikeastaan sitä ei ole viety ihan kovin pitkälle lasten kasvatukseen. Ja me Traumasta luottamukseen -hankkeen taustalla olevat asiantuntijat ja kokemusasiantuntijat ollaan huomattu jo pidemmän aikaa, että esimerkiksi sijaisvanhemmat ja adoptiovanhemmat tarvitsisivat nykyistä enemmän tukea omaan vanhemmuuteensa. Törmäsin kerran tällaiseen koulutukseen, joka oli adoptiovanhemmille suunnattu, jonka otsikkona oli, että kun riittävän hyvä vanhemmuus ei riitä. Niin oikeastaan tässä podcastissa voisi olla tämmöinenkin otsikko. Ja mitä sitten eteen, kun ne lapsen traumat tai nuoren traumat vaikuttaa sinne arkeen semmoisilla tavoilla, että tavalliset keinot loppuvat. Me ollaan tässä hankkeessa aloitettu luomaan tällaista traumatietoisen kasvatuksen materiaalipankkia. Ja tämä podcast on oikeastaan tämmöisiä ensimmäisiä laajempia kokonaisuuksia. Ja kerronkin tässä nyt vähän, että mitä kaikkea tässä tulevissa jaksoissa tullaan käsittelemään. Ja myöskin sitä, että mitä se traumatietoinen kasvatus meidän mielestä on. Eli oikeastaan kun lähdetään ajattelemaan traumatietoista kasvatusta, niin täytyy vähän miettiä sitä, että miten se eroaa ehkä tavallisesta kasvatuksesta ja mitä täytyy ottaa erityisesti huomioon. Tässäkin podcastissa tullaan puhumaan traumoista, miten ne näkyy lapsessa, miten ne vaikuttaa lapsen hermostoon ja lapsen vireystilaan ja sitten hänen käytökseensä. Ja mitkä keinot auttaa niissä tilanteissa, kun se käytös on hyvin haastavaa. Puhutaan myöskin kasvattajan itseymmärryksestä, koska se on entistä tärkeämpää silloin, kun puhutaan traumataustaisista lapsista. Mehän ollaan oman kasvatuksemme tuloksia, eli jos me ei lähdetä pohtimaan omaa historiaamme, omia kasvatustapojamme, niitä omia refleksejämme, miten me reagoidaan erilaisissa haastavissa tilanteissa, niin me tehdään ja toimitaan automaattisesti sillä tavalla, miten meitä on kasvatettu. Ennen kuin menen nyt määrittelemään vielä tarkemmin sitä traumatietoista kasvatusta, niin haluan vielä sellaisen sivuhuomautuksen sanoa, että nämä tällaiset keinot, mistä tässä jaksossa ja tulevissa jaksoissa puhutaan, niin nämä toimivat myös muille erityistarpeisille lapsille. Eli esimerkiksi neuropsykiatrisista haasteista kärsivät lapset, heidän aivonsa rakenne on toisenlainen kuin neurotyypillisillä lapsilla. Ja trauma aiheuttaa hyvin samankaltaisia muutoksia aivoihin, mitä neuroepätyypillisillä lapsilla on. Ja usein myöskin ne ulospäin näkyvät oireet tai se käytös on myöskin hyvin samankaltaista. Ja sen takia on tosi hyvä muistaa, että vaikka mä tässä aika paljon puhun nyt adoptoiduista ja sijoitetuista lapsista, niin nämä samat keinot ja samat ajatukset ovat hyviä turvan ja yhteyden luomisen keinoja ihan kaikille lapsille. Mutta nyt tarkemmin siihen traumatietoisen kasvatuksen ytimeen. Jo pelkästään tämä Turvaa ja yhteyttä -nimi kertoo siitä, että mihinkä traumatietoisella kasvatuksella pyritään. Sillä ei siis pyritä ensisijaisesti lapsen käytöksen muuttamiseen, mikä meillä ehkä suomalaisilla on semmoinen aika yleinen kasvatuksen tavoite, vaan ennen kaikkea suhteen luomiseen. Ihminen menee rikki suhteissa ja ihminen myöskin paranee suhteissa. Ja sen takia nimenomaan se turvan ja yhteyden luominen on sen
kaiken traumatietoisen kasvatuksen ydin. Mutta tosiaan kaikki lähtee liikkeelle turvasta, koska jos lapsi ei ole turvassa, niin hän ei pysty myöskään oppimaan uutta, hän ei pysty kasvamaan eikä kehittymään normaalisti. Ja tämä turvan luominen on aika, niin kuin siihen voi vaikuttaa hyvin monilla asioilla, että ihan jo pelkästään tämmöinen arjen ennakoitavuus ja struktuuri ja turvalliset rajat on ikään kuin semmoinen kehys, mistä lähdetään rakentamaan sitä turvaa ja yhteyttä. Sitten turvaan vaikuttaa myöskin kasvattajan oma turvan tila, eli se, että kuinka rauhassa, kuinka turvassa kasvattaja itse on varsinkin niissä haastavissa kasvatustilanteissa, koska lapsihan aistii ja jopa hermosto niin kuin aistii, hermosto juttelee keskenään lapsen ja aikuisen hermosto, eli jos lapsen hermosto on jo valmiiksi siellä ylivireystilassa ja taistelija- ja pakennetilassa, niin sitten jos vielä aikuinenkin on siinä taistelija- ja pakennetilassa, niin siitähän vasta sitten räjähdys muodostuukin. Eli sitten taas vastaavasti, jos aikuisen hermosto on siellä turvan tilassa, niin sitten aikuinen pystyy välittämään myöskin siinä lapsen hermostolle ja lapselle turvaa. Ja kun sitten tämä turva on saavutettu, niin sitten on aika muodostaa yhteys. Ja yhteys on kiintymyssuhteen, jos puhutaan vanhemman ja lapsen välistä suhteesta, mutta ihan kenen tahansa kasvattaja lapsen välistä suhteesta, niin yhteyden muodostuminen on kaikista tärkein. Ja tosiaan traumatietoisessa kasvatuksessa se käytöksen korjaaminen ja ikään kuin tällaisiin haitallisiin käytösmalleihin puuttuminen tapahtuu myöhäisemmässä vaiheessa. Tietysti sitten, jos on joku sellainen tilanne, tosi akuutti vaaratilanne, esimerkiksi aggressiivisuutta, jossa joku ihminen on vaarassa, tavara on vaarassa, niin totta kai silloin ihan saman tien puututaan siihen tilanteeseen. Mutta tämmöinen yleissääntö on se, että lapsihan ei pysty ottamaan vastaan palautetta eikä oppimaan silloin, kun hänen aivonsa on sillä taistelija- ja pakennetilassa, vaan hänet pitää ensin saada siihen turvan tilaan ja yhteyden tilaan. Ja yhteyden luomisessa paitsi tämmöiset ihan niin kuin sanattoman viestinnän keinot, ihan se millaisessa asennossa, millaisilla ilmeillä ja eleillä lasta lähestytään, välittääkö ne turvaa. Esimerkiksi se, että jos vanhempi tai kasvattaja on siellä hyvin niin kuin yläpuolelta lähestyy hyvin nopein liikkein, voimakkain äänenpainoin, niin ne on lapsen hermostolle merkkejä vaarasta. Kun taas sitten, jos vanhempi tai kasvattaja asettuu sinne lapsen tasolle, on itse siellä turvan tilassa, rauhan tilassa, katsoo silmiin lempeästi, silmät avoimina ilman ryppyjä silmien yläpuolella, lempeällä äänellä lähestyy lasta, niin se välittää sitä yhteyttä. Minä haluan olla yhteydessä sinuun. Mutta sitten myöskin tämmöiset niin kuin sanalliset keinot ja vuorovaikutuksen keinot, niin ne on todella tärkeitä. Mä itse tutustuin näihin traumatietoisiin menetelmiin, nimenomaan näihin vuorovaikutuskeinoihin silloin, kun mä tulin itse adoptioäidiksi. Ja mä satuin saamaan sitten yhdeltä ystävältä vinkin tämmöisestä kirjasta kuin Daniel Hughesin Kiintymyskeskeinen vanhemmuus. Ja siinä puhuttiin tällaisesta PACE-asenteesta, joka on aika tullut tunnetuksi nimenomaan traumatietoisen kasvatuksen menetelmänä. Ja käsitellään tätä PACE-asennetta myöhemmin lisää tällä kaudella, mutta sen verran sanoin jo nyt, että PACE-asenteessa on kyse ikään kuin sellaisesta suhtautumistavasta, mitä tavallinen turvallisesti kiintynyt vanhempi automaattisesti kuinka hän suhtautuu omaan vauvaansa. Se, miten vauva kohdataan, niin hänen jokaista ilmettään ja elettään seurataan ja hänen suhtaudutaan hyvin leikkisästi. Hänelle jokellellaan takaisin, lässytetään takaisin ihan samalla äänensävyllä, pyritään ikään kuin virittäytymään siihen samaan tunnetilaan ja samanlaiseen äänenpainoon tämän vauvan kanssa. Kun vauva itkee, niin siihen suhtaudutaan empaattisesti, yritetään selvittää, mistä se johtuu. Vauvan tämmöistä itkua ei nähdä tämmöisenä tahallisena vanhemman ärsyttämisyrityksenä, vaan siihen pyritään vastaamaan, niin kuin etsimään se syy ja vastaamaan siihen tarpeeseen, mikä sen itkun taustalla on. Lapseen suhtaudutaan hyväksyvästi, empaattisesti, leikkisästi ja uteliaasti. Ja tämä on tosiaan semmoinen niin kuin traumatietoisen kasvatuksen ydin, että silloin kun lapsi ei ole saanut siellä varhaislapsuudessa tällaista kiintymyssuhdetta vahvistavaa kohtaamista, mikä sitten automaattisesti alkaa vahvistaa sitä kiintymyssuhdetta ja sitä myöten semmoista
normaalia kehitystä, sekä fyysistä että psyykkistä kehitystä ja sosiaalista kehitystä. Ja silloin kun siellä varhaislapsuudessa ei ole ollut sitä turvallista aikuista, joka on aina paikalla silloin kun on hätä, joka tulee silloin kun on itku, tulee sinne paikalle, selvittää mistä se johtuu ja tyynnyttää sen itkun. Ja tätä tapahtuu aina uudelleen ja uudelleen niin kuin normaalissa suhteessa äidin ja vauvan kanssa tapahtuu tai vanhemman ja vauvan kanssa. Ja puhutaan tämmöistä kiintymyksen kehästä, syntyy tämmöinen myönteinen kehä, että lapsi oppii siihen, että kun minä itken, niin vanhempi tulee. Kun minulla on hätä, niin se kuullaan. Ja kun tämä kokemus jää kokematta, niin silloin lapsen koko niin kuin neurologinen, psykologinen systeemi menee ikään kuin epäkuntoon. Ja niitä on ihan fyysisiä muutoksia, mitä siellä tapahtuu. Ja sen takia, kun sitten tämmöinen kiintymyssuhteissaan vaille jäänyt lapsi tulee perheeseen myöhemmällä iällä, niin siinä kasvatuksessa pyritään ikään kuin palaamaan sinne juurille. Eli pyritään vastaamaan niihin tarpeisiin, mitkä sillä vauvalla on jäänyt vastaamatta. Ja kohtelemaan sitä lasta samalla tavalla, kuin vauvaa kohdeltaisiin. Toki vanhemmalla lapsella sitten monesti esimerkiksi se itkun tilalle tulee sitten raivo. Mutta siihenkin suhtaudutaan samalla tavalla kuin vauvan itkuun. Hyväksyvästi, empaattisesti ja pyritään selvittämään, mikä sen kivun taustalla on. Eli kiintymyskeskeisessä ja traumatietoisessa kasvatuksessa pyritään siis vastaamaan lapsen tarpeisiin sensitiivisesti ja sillä tavalla luomaan vahvaa kiintymyssuhdetta. Ja yksi tämmöinen hyvin hoitava elementti tämmöisessä kiintymyskeskeisessä lähestymistavassa on kyse sitten vanhemmuudesta tai muunlaisesta kasvatuksesta, esimerkiksi varhaiskasvatuksessa tai peruskoulussa, niin on se, että kun lapsi kohdataan empaattisesti niinäkin hetkinä, kun hän käyttäytyy huonosti, niin se on kaikista parantavinta, mitä lapselle voi tapahtua. Eli se, että hänet hyväksytään niinä kaikista huonoimpina hetkinä. Meillähän on tosiaan tämä, paitsi että puhuin tästä tämmöisestä niin kuin kielteisen käytöksen nopeasta sammuttamisesta, niin meillä on myöskin aika usein tällaisia muita kasvatuskeinoja, jotka antaa sen viestin, että minä en hyväksy sinua tuollaisena, kuten esimerkiksi eristysrangaistus, jossa lapsi laitetaan pois silmistä silloin, kun hän käyttäytyy huonosti. Ja tässä myöskin, paitsi että annetaan viesti, että minä en hyväksy sinua tuollaisena, niin myöskin katkaistaan yhteys lapseen. Eli kun lähdetään miettimään tällaisia traumatietoisen kasvatuksen periaatteita, niin yksi tämmöinen hirveän tärkeä kysymys itselle olisi se, että mitä nämä minun menetelmät, millä tavalla mä kohtaan lasta, niin lisääkö ne yhteyttä vai vähentääkö ne yhteyttä? Kun minä olen lapsen edessä, olenko minä turvallinen aikuinen hänelle vai olenko minä pelottava? Miten minun käytös, miten minun olemus, mun fyysinen ilmeet, eleet, viestiikö ne turvaa ja yhteyttä vai viestiikö ne pelkoa ja arvostelua? Ja toinen tämmöinen traumatietoisen kasvatuksen hyvä periaate, minkä voi kiteyttää ja mistä kannattaa itseään muistuttaa, on se, että silloin kun lapsi ansaitsee vähiten rakkautta, niin hän tarvitsee sitä kaikista eniten. Tämmöisen yhden traumatietoisen kasvatuksen menetelmän kuin TBRI, jota myöskin käsitellään myöhemmin täällä podcastissa, niin sen kehittäjä Karin Purvis on sanonut hyvin, että traumataustaisilla lapsilla ikään kuin semmoinen toimivan kasvatuksen raamit, niin ne on tosi kapeat. Eli silloin, jos sulla on ollut turvallinen lapsuus, niin voi olla, että niin kuin monenlaisella kasvatuksella kasvaa ihan tasapainoinen aikuinen. Eli jotkut on ehkä vähän autoritäärisempiä, jotkut on vähän sallivampia ja lempeämpiä. Mutta kun kasvatetaan traumataustaista lasta, niin semmoinen hyvin ankara autoritäärinen kasvatus, se vahvistaa häpeää ja se antaa lapselle viestin, että sulla ei ole omaa ääntä, joka näillä traumataustaisilla lapsilla on nimenomaan viety. Ja toki sitten tietysti myöskin tämmöinen niin kuin sellainen lempeä kasvatus, missä ei ole enää aikuisjohtoista, vaan lapsijohtoista, niin sekään ei tee lapselle hyvää, koska silloin hän joutuu kantamaan semmoisen vastuun, mikä ei hänelle kuulu ja se luo turvattomuutta. Mutta se, mikä näille lapsille toimii, niin on siis tämmöinen lempeä, turvaa ja yhteyttä luova kasvatus, jota voi sanoa, että se on aikuisjohtoinen, mutta lapsilähtöinen. Ja näistä
tähän liittyvistä periaatteista nyt sitten tulevissa jaksoissa keskustelen eri ammattilaisten kanssa ja mulla on täällä sekä tämmöisiä terapia-alan asiantuntijoita että sitten kokemusasiantuntijoita, sijaisvanhempia ja sitten myöskin puhutaan näistä erilaisista traumatietoisen kasvatuksen menetelmistä, kuten TPRistä, jonka mainitsin, ja sitten myöskin DDPstä ja PACE-asenteesta, johon myöskin viittasin lyhyesti. Mielenkiintoisia jaksoja tulossa. Kannattaa pysyä kuulolla. Kiitos kun kuuntelit ja palataan. Moikka!